ja äänessä on Ulpu Elonsalo. Olen asiantuntijalääkäri THL:llä ja toimin rokotusohjelmayksikössä. Miksi tämmöistä yhtenäistä valtakunnallista rokotusosaamisen koulutuskokonaisuutta tarvitaan? Laadukkaasti järjestettyä rokotustoiminta edellyttää sitä, että kaikilla niillä, jotka työskentelevät rokotusten parissa, on omaa työnkuvansa vastaavat ajantasaiset tiedot ja taidot. Suomessa annetaan vuosittain yli 2 miljoonaa rokoteannosta, joista suurin osa on kansallisen rokotusohjelman rokotuksia. Ja valtaosan rokotuksista antavat terveydenhoitajat ja sairaanhoitajat. Rokottaminen on yksi merkittävimmistä terveydenhuollon toimista, jolla voidaan ehkäistä infektioita, tartuntatauteja sekä niihin liittyviä jälkitauteja, komplikaatioita ja kuolemantapauksia. Ei siis ole ihan samantekevää, miten rokotuksia annetaan tai miten rokotuksia järjestetään. Laajamittaisilla ja hyvin suunnitelluilla ja toteutetuilla rokotuksilla saadaan aikaan mittava määrä terveyttä. Rokottamisella on suuri merkitys sekä yksilö- että väestö- ja yhteiskuntatasolla. Voisin väittää näin, että jokaisella terveydenhuollon ammattilaisella tulisi olla vähintään perustiedot rokotuksilla estettävistä taudeista, rokotteista ja rokottamisesta. Kaikki eivät rokota, mutta rokottaminen on silti kaikkien asia. Rokotukset koskevat meitä vauvasta vaariin. Keneltä tahansa ammattilaiselta, terveydenhuollon ammattilaiselta varsinkin saatetaan esimerkiksi kysyä lisätietoja rokotuksilla estettävistä taudeista ja rokotteista. Kannanottoa rokottamiseen liittyvään asiaan. Eettiseen periaatteeseen kuuluu se, että tarjotaan tutkittuun tietoon perustuvaa ohjausta ja neuvontaa. Rokotteella on keskeinen rooli rokotettavan tai hänen vanhempansa ohjaamisessa. Rokottamiseen liittyvän koulutuksen kehittämiselle on ollut ihan selvä tarve. Se on tullut ilmi muun muassa erilaisten opinnäytetöiden kautta, Anne Nikulan väitöskirjassa. Lisäksi THL:lle ihan jatkuvasti tulee kentältä pyyntöjä koulutuksiin ja koulutustilaisuuksien järjestämiseen liittyen. Ja THL:lle tulleista terveydenhuollon ammattilaisten konsultaatioista ja kansalaisten yhteydenotoista voidaan päätellä, että kyllä sille koulutukselle on tarvetta ja sille tiedolle on tarvetta, koska rokottaminen, jos mikä, on alati muuttuva asia ja paljon uutta tietoa tulee koko ajan. Rokotteet, rokotevalmisteet vaihtuvat, rokotusohjelma muuntuu. Tarve tuli myös selvästi esille rokotusosaamisen koulutuskokonaisuuden kehittämistyön alussa, kun ammattikorkeakoulujen opettajille lähetettiin tämmöinen kyselylomake. Sen kyselyn perusteella tilanne vuonna 2013 ammattikorkeakouluissa oli sellainen, että se rokottamiseen liittynyt opetus oli useimmiten integroitu osaksi muuta kokonaisuutta ja jotain koulutusosiota. Ja vain joissakin ammattikorkeakouluissa oli selkeä erillinen opetusosio. 3 puuttuu ihan kokonaan rokotusaiheinen opetus. Ja se opetus loisti poissaolollaan muun muassa sairaanhoitajien opinto-ohjelmissa ja osittain se oli hyvin vähäistä myös terveydenhoitajien opinto-ohjelmissa. Opettajat kertoivat, että ei ole riittävästi aikaa eikä resursseja opetettavien asioiden määrään suhteutettuna. Oppimisen arviointiin ei ollut työkaluja ja sitten oli tämmöinen ihan huutava tarve kattavalle koulutusmateriaalille. Ja sitten tämä tavallaan ammattikorkeakoulujen autonomia sen koulutuksen järjestämisessä ja opetussuunnitelmien tekemisessä sekä koulutuksen sisällön niin kuin päättämisessä, niin se on tietysti vaikuttanut myös siihen, että se rokotuksiin liittyvä opetus on vaihdellut merkittävästi niin sisällöltään kuin menetelmiltäänkin eri ammattikorkeakouluissa. Ei ollut sitä yhtenäistä määritystä siitä, mitä siihen osaamiseen kuuluu, eikä ollut niitä yhtenäisiä mittareita sen osaamisen arviointiin. No, vielä perusteita sille, että miksi se yhtenäinen valtakunnallinen rokotusosaamisen koulutuskokonaisuus tarvitaan. Se rokotusosaaminen on todella laaja käsite. Se, että osaa antaa injektion, ei tarkoita sitä, että voisi toimia rokottajana sanan täydessä merkityksessä. THL on tarkentanut sitä ohjeistustaan siitä, mitä rokotteen tulee osata omille verkkosivuillensa. Ja sitten tietysti ihan rokotustoiminnan laadun takaamiseksi ja parantamiseksi, niin se on niin keskeinen osa sitä laadukasta rokotustyötä, se rokottajien ammattitaito. Ja jokaisen rokotusten parissa työskentelevä, niin jokainen voi niin kuin omalta osaltaan myös olla kehittämässä sitä oman toimipisteen rokotustoimintaa. Ja kun itsellä on hyvät ajantasaiset tiedot ja taidot rokotteista, rokotuksella estettävistä taudeista, rokottamisesta, niin silloin sitä omaa toimintaa voi myös olla kehittämässä. Nyt sitten pikkasen siitä rokotusosaamisen koulutuskokonaisuudesta, mikä on luotu.
Ja tämä on tehty tämmöisenä moniammatillisena yhteistyönä. Ja se on tämmöinen verkkopohjainen koulutuskokonaisuus, ja tekijöinä on olleet 3 ammattikorkeakoulua. Metropoli-ammattikorkeakoulu on toiminut koordinoijana tässä työssä. Mukana on Diakonia-ammattikorkeakoulu ja Turun ammattikorkeakoulu, ja sen lisäksi Terveyden ja hyvinvoinnin laitos ja rokotusohjelmayksikön asiantuntijat. Mukana on olleet rokotusopetusta pitkään tehneet opettajat, ja tosiaan nämä THL-rokotusohjelmayksikön asiantuntijat, ja sitten ihan tämmöisen Moodle-verkko-oppimisympäristön asiantuntijat, ja muun muassa Metropolia-ammattikorkeakoulun opiskelijat. Missä vaiheessa me nyt olemme tässä koulutuskokonaisuuden kehitystyössä on se, että meillä on tämmöinen 3. viimeinen vuosi menossa. Ja tänä syksynä keskitytään tukemaan koulutuskokonaisuuden käyttöönottoa tutkintoon johtavassa koulutuksessa. Tätä koulutuskokonaisuutta on pilotoitu useissa eri ammattikorkeakouluissa, ja sitä voidaan vielä viilata tämän syksyn laajamittaisen käyttöönoton kokemusten perusteella. Ja tähän koulutuskokonaisuuden kehitystyöhön on saatu osittain rahoitusta sosiaali- ja terveysministeriöltä. Meillä on ollut tavoitteena tuottaa sellainen koulutuskokonaisuus, joka kattaa kaikki rokotusosaamisen osa-alueet, joka on valtakunnallinen, se on sertifioitu, se on käytännönläheinen ja se tukee sitä terveydenhuollon ammattilaisen työtä. Sanalla sanoen tulee licensed to vaccinate. Ja koulutuskokonaisuuden suorittajalla on sit hyvät valmiudet siihen laadukkaaseen työskentelyyn, kyky etsiä tarvitsemansa lisätieto luotettavista lähteistä ja riittävästi työkaluja myös semmoisiin haasteellisimpiin hetkiin. No minkälainen tämä rokotusosaamisen koulutuskokonaisuus sitten on? Siinä on laajuudeltaan 3 opintopistettä. Siinä on verkkopohjainen toteutus. Se on rakennettu sinne Moodle-oppimisalustalle. Se koostuu 2 osiosta. Rokotusosaamisen perusteet, joka on 2 opintopisteen laajuinen, ja sitten rokotusosaamisen syventämisestä, joka on 1 opintopisteen laajuinen. Ja molemmissa osioissa on osaamista mittaavat tentit. Ja sen ajantasaisuus varmistetaan säännöllisillä päivityksillä. Ja sitten sieltä tehdään linkitykset muun muassa THL:n verkkosivuille. Ja tällä taataan sitten se, että se on aina ajantasaista se tieto, mitä opiskellaan. Eli siellä itse Moodle-pohjassa on tämmöiset perusasiat, semmoiset faktaosiot, jotka tavallaan ei muunnu ja muutu niin nopeasti. Ja sitten vähän siitä rakenteesta, miten se siellä on rakennettuna, tämä rokotusosaamisen perusteet, se 2 opintopistettä, vähän laajempi tietopakettiosio, niin siinä on tämmöinen tietoperustaosa ja rokotustaito-osa. Ja tietoperustassa käydään läpi ihan kaikkea siitä osaavasta rokottajasta erilaisten ryhmien rokottamiseen asti. Siellä käydään läpi rokotusten hyötyjä, haittoja niin yksilö- kuin yhteiskunnan tasolla ja väestötasolla. Siellä on perusteita sille, miksi rokotetaan. Ja sitten siellä on iso osio koskien rokotteita, että pitää tuntea ne rokotteet, hyödyt ja haitat. Ja tietysti myös keskeisenä osana on kansallinen rokotusohjelma. Ja sitten tosiaan sitä erilaisten ryhmien rokottamista sivutaan tässä perusteet-osiossa. Rokotustaitojen puolella ihan sitten käydään läpi sitä käytännön asiaa, että miten valmistaututaan rokottamaan ja mitä otetaan huomioon ja miten rokotetaan oikein ja turvallisesti ja miten toimitaan rokottamisen jälkeen. Sitten rokotusosaamisen syventäminen 1 opintopisteen laajuinen lisäosa tavallaan tähän kokonaispakettiin. Niin siellä on lisää siitä rokottajana kehittymisestä, siellä annetaan vähän lisää tietoa, syventävää tietoa sieltä rokottamiseen liittyen ja sitten rokottamiseen liittyvää ohjausta ja neuvontaa. Siellä puolella sitten käsitellään pikkasen enemmän niitä erilaisten ryhmien rokottamista. Tavoitteena on, että tämä koko koulutuskokonaisuus otettaisiin valtakunnallisesti opetussuunnitelmiin mukaan. Että kaikki ammattikorkeakoulut, jotka kouluttaa terveydenhoitajia, sairaanhoitajia ja kätilöitä, sisällyttäisiin koulutuskokonaisuuden 3 opintopistettä omiin opintosuunnitelmiin tutkintoon johtavassa koulutuksessa. Et kyllä tämä on tavoite, että siis kaikki kävisivät, kaikki sairaanhoitajiksi, terveydenhoitajiksi ja kätilöiksi valmistuvat kävisivät läpi tämän rokotusosaamisen perusteen. Ja sitten rokotusosaaminen syventäminen on tarkoitettu erityisesti terveydenhoitajiksi opiskeleville, mutta myös kaikille niille, jotka tarvitsevat sitä syventävää ja laajempaa osaamista tulevassa työssänsä. Ja tavoitteena on siis yhtenäistä ja vahvistaa terveydenhuollon ammattilaisten rokotusosaamista, antaa terveydenhuollon ammattilaisille valmiuksia siihen laadukkaaseen rokotustoimintaan ja vastata tähän muuntuvaan terveydenhuollon kenttään tarpeisiin. Yhä enenevissä määrin esimerkiksi sairaanhoitajat rokottaa ja tulee sote-mullistusta ja henkilökuntaa siirretään paikasta toiseen ja ihan kaikenlaista voi tulla matkan varrella eteen, jolloin se hyvät valmiudet siinä omassa ammattitaidossa on niin kuin oltava valmiina jo siellä, kun lähtee koulun penkiltä sinne työelämään. Lisäksi tartuntatautilainsäädännön muutokset on tulossa ja tämä koulutuskokonaisuus vastaa myös vähän niihin asioihin, mitä siellä tulee eteen.
No välillisesti sitten rokotusosaamisen koulutuskokonaisuuden valtakunnallinen käyttöönotto tukee kansalaisten mahdollisuutta saada näyttöön perustuvaa tietoa rokotteista ja rokottamisesta. Ja se tukee välillisesti rokotusohjelman toteuttamista ja niiden asianmukaisten, niin kuin muiden asianmukaisten rokotusten järjestämistä, jotta sitten näitä rokotuksilla estettäviä tauteja, niihin liittyviä jälkitauteja, vammautumisia ja kuolematapauksia esiintyisi mahdollisimman vähän. Eli kaikki mukaan. Opiskelijat, opettajat. Opiskelijat voi vaatia tätä omaan ammattikorkeakouluunsa, että tämä siellä varmasti on siellä tarjolla. Opetussuunnitelmista vastaavat ja päättävät voivat tehdä yhteistyötä nyt tässä ja todella niin kuin implementoida, ottaa tämä käyttöön sinne opetussuunnitelmiin. Ja sitten työelämässä olemat ammattilaiset voi omalta osaltansa tukea tätä asiaa, että kaikilla olisi hyvä omaa työnkuvansa vastaava ammattitaito. Ja tietysti myös terveydenhuollon toimintayksiköt ja työnantajat ja tällaiset voivat niin sanotusti vaatia, että työntekijällä on tämmöinen näyttö osaamisesta.